Siinä ei ollut kyllä avausmaali todellakaan mitenkään kaukana. 6 minuuttia pelattuna täällä Opinmäessä. Ja lukemat tosiaan edelleenkin 0-0. Voi Mäkikin tullut nyt sitten auttamaan, kun omia miehiään. Ja sitten seuraava avaus. Pomppii ja pomppii sitten maaliin. Siinä oikealle pallossa Raika Antekanov. Antekanovin jättöpuolustukseen. Antekanov saa pallon uudestaan ja sitten tulee todella komea kuvio päätteeksi sitten. Vähän ohi on tänä. Ei sinne sen kummempaa. Jäästä kuntopolkki ja sieltä tulee sitten kustapaate ja avaus ainakin saa merkinnyt maalitilastoihin. Menee en tiedä, mutta hyviä tilanteita ainakin Lasse Saarella on ollut. Ja sitten pelataan erinomainen paikka jo Mikkoletin saa lukevan 2-2. Mikkoselta erinomainen lauka. Ainakaan toistaiseksi eivät maalimerkot ole Arvolan toimista saimme tänne kuin nyt. Siinä se tulee se johtomaali ja se 42. Sieltä sitten lähdetään hakemaan tuota seuraavaa tilannetta. Arvola yrittää saada palloa itselleen, mutta lopun lopuksi se päätyy kuitenkin seuraava paikka ja sitten Arvola riittää toisen maalinsa heti perään. 40 sekuntia.